Mä en pysty tähän nyt. Play competition, but sir. Me tuhattiin häätää kentältä. Ihan sairas etuisi. Molemmat otti viiva. Meillä on tänään lyöntipeli. Kuvataan tänään aika kivaa videoa. Me ei ollut voitu hirveästi kuvata kyllä, koska satunut joka päivä. Tää on meidän toka vikapäivä. Ulkomailla on aina eri fiilikset. Tuntuu kivalta kävellä täällä. Mä oon pelannut tosi huonosti. Mä pelasin ekan päivän plus 26 omaa händeriä. Sitten mä pelasin joku plus 9. Tänään on niinku ihana sää. Täällä on tosiaan satanut joka päivä ja tää on eka hyvä päivä ja meidän vika kokonainen päivä täällä. Tässä näkyy tän paikan range muuten. Tää on ainoa mikä ei oo mun mielestä mitenkään erityisen hieno. Täällä on muuten toi Lead Better Golf Academy. Yhden kerran kerkisin tuleen chippaileen tänne. Muuten vaan mä oon mennyt suorilla kylmillä kentälle ja painanut semmoista plus 25. Ei se mitään. Tänään pelaan tulosta. Tänään on pakko pelata tulosta, kun tänään on ison palkintoa tiedossa. Me ollaan vedetty tuplarundia joka ikinen päivä. Huomaa, että kroppa alkaa nyt niinku heräilee. Alkaa tulee vähän good vibes. Mut nyt mä menen chippailemaan. Ei perhana. Ei mennyt ihan hirveän hyvin toi yksi. 2 muuta oli tosi hyviä. Mulla on tapaan kun mä chippailen, niin mä tykkään tää vähän korkeampaa. Näyttää jotenkin kivalta. Toho tokalle lipulle tonne alas. Mene sisään. Meni sisään. On kyllä taitava kaveri tää Jesse. Ei vitsi, ei vitsi. Mennään tonne kauemmaiseen lippuun. Käänny, ei käänny. Osa chipeistä meni ihan hyvin. Osa taas ei. Joo, ei se haittaa, kun nautin vaan peleistä. Täällä on ihanaa. Tää sää kruunaa niinku ihan kaiken täällä. Vaikka menis rundi huonosti, niin eipä haittaa, kun on niin hyvä sää. Allu on täällä dronettamassa. Kohta päästään pelaa. Ajattelin painaa ihan sairaan kammotuloksen. Katsotaan miten menee. Uusi hanska. Mä sitten golfskaista maksaa kuin euron. Tästä me taistellaan tänään. Meidän lähdössä on Allu ja Hanjay. Mikä on fiilinki? Erittäin mielenkiintoisen hyvä. Mikä on fiilinki? Mukavan hyvä. Mitä toi äsken sanoi äijä? Erikoisen mielenkiintoisen hyvä. Näiden kanssa mä joudun pelaan tänään. Enjoy the game. Okei, meillä on tänään T-Box Crewn ensimmäiset kuvaukset. Ensimmäiset tai toiset tai kuvaukset. Kuvaukset edelleen. Joo, leikkailla. Joo. Me taistellaan tästä. Meidän eka väylä on drivattava parnellon. Ei se oikeesti oo. Vai onko? Ei. Mä avaan tän driverilla. Avaat. Joo. Käy vaan lyömään. Joo. Hyvä. Jesse ilmoittautu peleille. Hyrrällä. Mä löin ihan sairaan pommin. Hybridillä. Ihan sairas pommi. Mä en tiedä näkyykö se, mutta mä oon tossa. 46 metriä lipulle. Katsotaan miten käy. Veikkaan, että tästä tulee hyvä. Pistetään ihan tikkariin kiinni. Vähän jäi tekemistä. Ei se mitään. Pulle on kuin 5 metriä. Katsotaan. Menisikö tää sisään? Pieni ylämäki. Ai vitsi, se oli liian luja. Ihan sikana liian luja. Vitsi, se ei mennyt sisään. Ei todellista. Pogi. Joo, pogikorttia 3 puttia. Poikakka. Pääpäivä. Eli minä vastaan Jesse ja Samu. Pelataan tosissaan. Meillä on hyvät fiilikset, vedettiin Samunkaan ihan sairas etuisi. Molemmat otti viiva. Ei oo ikinä pelannut noin hyvin vielä. Tänään on se päivä. Tänään on meidän päivä. Mä vedän hybridillä. Tänne päähän on 2 kulki. Vedän fadetin. Okei, mulla on vähän vaikea paikka. Eikä. 170. Hieno Jesse. Wow. Dekillä. Joku veti holarin meidän edessä. Ihan saatana. Saamari. Mennään puttaamaan. Mulla on paariputti. Medin 4 tähän. Okei, tää oli vajaa. Pystyy vaan jättää vajaaksi. Okei, mennään tekemään holarin nyt tähän. Mä lyön 50-sellä. Se on pitkä. Varma parsa. Mahdollinen bogi. Tää on sika kiva kun menee lyömään, sit tää seuraa sua tälleen. Moro, mä menen lyömään nyt palloa. Ja sit se seuraa sua tälleen. Jep. Se on ihan sairaan makea kyllä. Tuli vähän pitkää paariputtia. Aika tosi pitkä paariputti itse asiassa tulikin. Ei se mitään. Mä heitän nää aina sisään. Vitsi kun itekin uskois tohon. En usko. Joo. Linja näyttäis about täältä. Joo, tää on mun linja. Tää on itse asiassa aika tosi hyvä. Vitsi siinä lähellä. No, paariputeilla. Tuo se on ihan liian kova.
Bogi. Mä oon häviöllä. Monta palloa mä oon häviöllä? Reikää. 4. Tää on hyvän tuntusta. As mä 3. Sä oot 3 joholmua. Joo, Allu on muuhun johol 3. Tän J on 1 yli. Joo, Allu on evenis. Meillä on vähän tekemistä. Yes. T-box intro. Otetaan T-box. Hei! Tervetuloa Suomen parhaimpaa ja hauskimpaa Golf-kommunikaatioon. Golf-yhteisöön. Hauskia ja kivoin. Tulkaa mukaan. Pidämme hauskaa. Rakennamme myös Lego-palikoita. Me arvostellaan parhaat golf-lelut. Okei, nyt vedetään spoonilla. Miksi mulla on spooni? Vedetään safea. Ois pitänyt lyödä vähän lujempaa. Se on aina sama juttu. Ja jos sä tarpeeksi lujaa, niin yritäs lyödä. Mä jouduin vähän vaikeeseen paikkaan. Mut kyllä tää onnistuu. Lyödään tosta safea. Lyödään tosta safea. Mä lyön tonne safeen vaan. Mä otan pitcherin ja lyön tosta välistä pikkalyönnin. Täydellinen. Siis oikeesti ei haittaa yhtään, miten palloa lyödään matalaa. Mä siis prässään ihan sikana, että se lähtee korkealle. Se on mun isoin ongelma golfissa. Mä oon prässäri. 3. lyönti lähtee. Katsotaan mitta. Mitta on Dexonille 86 metriä. 5.4 fadetin. How kauan se on? Se kierteli kaarteen, se on puussa. Joo, se jäi sinne elää sinne puuhun. Mä en kyllä voita tuota bagia tällä pelillä. Sisään puusta tuli sieltä jostain oikeat puolet ulos. Mä en kyllä voita tätä peliä, sen mä voin sanoa. Joo, mulla menee huonosti. Ei oo merkitystä. Joo, oikeesti. Mulla on vähän semmonen juttu olla, että peli ei oo kulkenut niin hyvin täällä. Niinku ollenkaan. Ei mene mitenkään erityisen hyvin. Mutta ei se mitään hauskaa oo. Ihan sikaläppää. Tykkään kovasti. Mulla on bogiputti nyt. Laitetaan tää sisään. Yes. Bogi! Joo, se oli hyvä bogiseivi kyllä, pakko myöntää. Same but different. Mä en pysty lyömään alla. Sori, mä vaseri. Äijä vaseri. Eikö mä oon vastari? Se on puhki. Se lähti hyvä osu. Joo, tää on kyllä vähän paha paikka. Mä lyön tosta vaan suoraan tonne. Se oli aika hyvä itse asiassa. 238 lähtee spooni. Mä en pysty tähän nyt. Otan sopivasti videolle, kun vedän elämäni huonointa rundia. Meitä se ottaa sen videolle. Ei vitsi. Tää ei kyllä natsaa. Ei se mitään, onneksi on hauskaa. Koitan vielä saada tuota Begon siistiä bagiin, niin huonoa saumaa osu tää. Ota Snickers, älä oo vihana. Paljon siitä on Sam J mittaa, mutta mulla on ihan väärä mailla. Mä lyön sit ihan täysiä vaan. Mitä? Minkä startti sitten? 5.4, mutta ei sillä ole väliä, kun en mä voi voittaa muutenkaan. Tästä tulee hyvää kontenttia, jos tää menee veteen. Se oli muuten aika hyvä Flaxanilla. Tosiaan Samuel Olo sanoi, että tää voi olla syy, miksi mulla menee huonosti, on se, että eka kerta kun mä kuvaan. Mikunkaan noin Hole in Fun jutut on ihan eri, kun kuvataan jotain random lyöntejä, mutta nyt kuvaa kunnolla, niin se on varmaan yksi syy, miksi nyt ei nappaa, kun ei ennen tottunut kuvaa. Itse muut on aina kuvannut mun puolesta. Ihan hauskaa, tää on kivaa. Ihan perseelleen. Haluaisitko siirryttää Sprintsille? Ei me nyt Why? Behind you there is coming my manager that they do film and everything is We're playing competition. you play competition but sir Me tuhattiin häätää kentältä ja nyt sanottiin, että laitonta kuvaa, missä ei lue mitään. Pidä tätä piilossa, kun mä kuvataan. Mun pitää rauhoittua. Belehköhän vitun pernöi. Skipattiin yksi väylä, kaikilla on vähän pinnakireillä, mutta nyt meillä on tässä niinku ehkä tämän kentän yksi mielenkiintoisimpia väyliä edessä. Baldur's Choice. Tuonne pääsee niinku hakeen tuolle greenille. Oli joku 2.40 vissiin matkaa. Tossa on vähän puita edessä. Ja fiksu peli olisi pelattu tuolta väylän kautta vasemmalta, mutta mehän ei olla fiksuja golfareita, vaan me ollaan sekopat kentällä. Niin mehän lähdetään hakemaan. Kato landscapea sitten. Ihan sairaan siistiä. No, käy painaa. Mulla tulee sanomista tästä. Juosta boksiin. Nyt mua harmittaa, niin mä vedän pommi. Se meni tosi hyvin. Marshallit on ihan hulluja. Käytännössä täällä on häpäinen. Tulee yhtäkkiä keskeyttää peliä ja sanoo, että kuvaaminen on laitonta ja kaikkea. Missään ei lue tällä tavalla. Me vaan silti päätettiin pelata. Meillä on vielä, että kuka voittaa bagista. Kuka tän nyt voitti? En tiedä. Kaiutinkin mahtuu sinne.
Joo, meille tosiaan tultiin sanoa taas, että ei saa kuvaa. Hei, me kuvataan silti, koska me ollaan bad boys. Mut joo, meni vähän pieleen kuvaukset ihan täysin. Nyt meillä on voimaa. Me pelataan siirryttiin valkoisille. Me otetaan tästä Jessin kanssa nyt niin kun paras tulos ratkaisee päivä. Onko? Meillä on kaksijoillinen kamppailu, kumpi voittaa bagi. Allu jätti kesken. Joo, Allu jätti kesken, niin me skapaillaan backista vielä. Joo, me jatketaan. Se on ihan hyvä. Mikä paus! Aika hullu. Otat sitä. Meni ilmassa puuhun asti ja sieltä vittu väylälle. Se oli aika sairas. Ei se osattu sulle tiitä. Tuli niin kiire, kun mä harmitti. Se oli aika hyvä. Sitten mennään. Come on! Nätti raivi. Mene taakse. Yes. Se oli bombe clappens. Se oli bomba. Se oli bomba. Allu tosiaan jätti kesken, koska ei saanut kuvaa. Ja se veti baariin kenttää. Se oli ihan sairasta. Mut me jatketaan kabailusta Samun kanssa. Missä oot, Samu? Onks toi mä? Mä menin tosta. Se on 250 käri. Tuohon meinaan on 250 tuohon bunkkeriin, niin se on tässä. Sanjay veti punuu, eli Sanji. Mut MG on mulle Sanjay. Ihan hyvä laji. Joo. 120 varmaan. Bonust bunu. Me edettiin ihan sairaat avaukset. Samulla osui puuhun ja sit meni bunuun. Mulla on tästä lipulle enää 102 metriä, mä otan 54. 100 metriä, 54. Nyt lähtee. Rullii vaan ihan hirveesti. Se oli aika hyvä asuma, mä tykkäsin siitä. Kyllä. Helskode. Tekeeks kaikki kans tälleen, kun ajatte autolla jalka ulkona? Hyvä lopputulos. Mulla on birkkoputti, Samulla on baariputti. Mut mä tunnetusti puttaan 2 kertaa ja Samu kerran. Niin tää voi mennä tiukille. Mä oon oikeesti tosi huono puttaa. Ei mennyt. Kokeu. Pokkeli. Katsotaan mitä tää menee. Vähän vajaa pirkkuputti. Ei vitsi. Tässä voi tulla kyllä bogi. Tästä oli oikeesti bogiputti. Ei saakeli. Pökötti. Pökö bogi boys. Tasasta. Mä vedin bogin pirkkuputista, vaan niin huono puttaa oikeesti. Ei vitsi. Täällä aurinko laskee tosi nopeasti. Nää on näin kapeit nää väylät. Tää on ihan helkkari vaikea. Joo, väylä 18. Nyt on tiukat paikat. Kumpi saa pekobägi? Katsotaan. Raiveri on tähän. Tää on näin kapea väylä. Nyt lähtee boys. Mä edes katon, mä vaan menen tähän. Sit mä silleen, että okei, nyt lähtee. Se oli hyvä. Mennään hakemaan mun palloa. Eli mennään metsään. Okei, vedetään tästä vaan punchi tohon viakkuun. Tohon niin sit voidaan tehdä ehkä pari tästä vielä. No ei ollut ihan semmonen kuin mietin. Okei, 116 metriä. Otetaan 50 käteen. Vedään vaan dekille. Pidetään homma yksinkertaisena. 83 jäi stongalle. 58 lähtee. Se on pitkä kun mikäkin. Hei, mä voin vielä voittaa tän. Maria. Eli Samu lähtee 3, mulla lähtee 4. Mene. Mä lähden hakee tästä tolleen. Pitkä putti, ne menee aina sisään. Ei, se kääntyy ihan eri suuntaan, mihin mä oletin. No, putti lisäksi taas mennä. Joo, putti boys. Katsotaan miten tää menee. Nyt on tiukkaa. Pitää lukea. Pegon päki pelissä. Tää on tosista. Ei huono. Voi vittu, että meni vielä. Ai. Se oli paari vai? Se oli paari. Nätti paari. Ei ollut, se oli pogi hei. Se oli pogi. Tää menee aika tasaiseksi. Niinku tää on nyt niinku mun paariputti. Niin. Ei vähän voi voittaa vielä. Lähtee lasitkin pois päästä. Nyt on tosissaan. Ei tää on todellista. On pakko vetää tää nyt sisään. Vedät sen sisään. Mitäs me sitten tehdään? Onko meillä joku lähimmäksi lippu? Joo, otetaan huomenna lähimmäs lippu, jos menee sisään. Joo. Tiukka. Tasapeli. Nyt mennään italialaiseen tänään vikapäivä. Mennään katsomaan. Mulla ei ole mitään hajua mihin mä menen. Mulle sanottiin vaan tää kerros ja johonkin suuntaan, niin mä nyt vaan sit menen tänne näin. Ja vitsikö se olisi toi tosi al dente pasta. Ai. Se on tuolla. Täällä on spa-osastoa näkyy tuolla. Mä vaan seisoin tuo yksi liian aikaisin. Hei, sieltä saapuu Alexia. Sanjay. Täällä on El Kok. Sammu sanoi, että mun pitää ottaa pöydästä video. Hei, meillä on alkupalaksi
Setiä. Tultiin uuteen kenttään. Tää on vähän pikkasen hienompi kuin missä ollaan oltu. Kattokaa näitä vesiputouksia. Näyttää ihan sairaan hienolta. Täällä on Sanjay Snickers-patukalla myös. Hello. Oletko sinä Kinder-yllätysmuna? Meni ihan sanattomaksi. Joo, meillä on tänään Sanjayn kanssa tumpakkana Samun kanssa. Meillä on mittelöt. Vedetäänkö parfemma? Vedetään täysiä, eli vedään pallon illoja kun saadaan ja katsotaan mihin se menee. Ja voittaja voittaa bagin. Tänään voittaja voittaa. Voittaja voittaa. Voittaja voittaa. Hieno sisäänkäynti. Niin hienot Sammukin kuvaa. Joo, ihan fiiliksi. Mitä hittoa, kautta Pro Shoppi. Tää näyttää ihan sika hienoa. Onkohan tää Malbonia? Mennään katsomaan. Nää on hienot kengät. Ui saakeli, noi on mageet. Mikä toi on? Ku Dugal Goma. Joo, ei oo Malbonia täällä. Samu tykkää tosta PXGstä. En mä tiedä, se maksaa 7 tonnia. Vitsi, tää on hullun näköinen, hei. Joo, tää näyttää ihan sairaalta. Samukin on ihan mene sisään. Tää on ihan hullun hienoa paikka. Mä haluan tänne seuraavan kerran, kun tulee pelkkiin. Tää on aika next level. Joo. Tää vähän rangee. Tuo näkyy muuten vuoret tuolla taustalla. On kyllä ihanan näköistä. Menee huonosti. Tultiin Samunkaan vetää nyt bagin pääpäivä. Siinä on Sanjay. Ei ollut fest. Parfemmasta taistellaan bagista. Kumpi saa se? Tää on paljon hienompi kuin nää, missä me ollaan oltu aikaisemmin. Tässä on tommosia liruputouksia, vesihyökkäjiä. Mikä ton nimi on? Joku kertokaa mulle, mikä ton nimi on. Onks toi? Vesilähde, just se. Ai vitsi, täällä näkyy meri. Meri näkyy. Tää on kaunis. Tää on uskomaton kaunis. Mailahuput mintissä. Onks tää parfemma? Oh. Ai vitsi. Tuolla näkyy meri. Tuolla on meri. Tuolla on väylää. Ja tuolla kaukana näkyy vuoret. Saankohan mä zoomattua tonne? Tuolla näkyy vuoret. En oo ikinä ollut kyllä näin hienossa paikkaa golfaamassa. Tää on niinku ehdottomasti mun hienoin paikka, missä mä haluan. Tuolla on meri. Tuossa on T-boxi. Very nice. Okei, meillä jatkuu tänään eilisen bagipelit ja me pelataan nyt eri kentällä. Kullinanilla. Kullinan links. Kenttä. Otetaan täällä tämmönen parfemma, missä pelataan bagista. Kumpi voittaa bagi? Selviää nyt. Se hipo kentän nätti oli. Toi oli kyllä niinku todella rohkea linja. Mikä on sun taktiikka? Eagle putti ohi ja Pirkku sisään. Meillä oli molemmilla hyvät drivit. Sanjaylla oli varmaan vähän parempi. 194 metriä lipulle. Otetaan hybridi. Hysy. Tää on parfemma, ei mitään hätää. Joo, mä vähän toppasin sen. Se ei mennyt niin hyvin kuin mun päässä. Onneksi tää lyhyt parfemma. Aikamoinen vastatuli. Mä lyön sen kutosella kyllä. Jäi siihen fringelle. Okei, mulla on 41 metriä lipulle. Se rulli 200 metriä. 154. Kattokaa noita bunkkereita. Onko pikkasen kaunista valkoista hiekkaa? Ei se oli vähän liian kliini osuma. Se sillä lähti vähän liian kermanen. Punusta se oli liian kliini osuma. Ei tullut hiekkaa messiin ollenkaan. Joo, se tuntui ihan Butter chicken. Mä oon tossa. Mulla lähtee siitä 3. Se oli aika jäi sinne kakkoshyllylle. Mulla tuli luonnon bunkkeri. Tästä lähtee flopari. Lähteekö floppi vai? Joo. Ei tässä enää mitään hävittävää. Mene. Ei. Joo, uusi yritys. Nyt lähtee paari. Katsotaan, että mä annan tosta sisään, niin sit se on nakuteltu. Ei nää tänään uponnut. Äijä voitti. Hyvä matsi oli. Joo, Kiitos. Miltä tuntuu? Tuntuu hyvältä, se on ihan sairaan makea se Pekon väki kyllä. Semmoinen kamoja. Eikö se oo vedenkesto? Oh. Joo. Toka Pekolta tulisi just uusia vägejä kohta, niin laitetaan vaikka linkki johonkin, jos niitä tulee. Moi! Kiitos. Hei. Voitetaan tää peli.